Melkein varma työpaikka ja lähes 3500 euron palkka kenelle tahansa, mikä estää suomalaisia työttömiä ryntäämästä Norjaan. 23.11.2017 kolumni Terve järki on usein suurinta höpön höpöä. 23.11.2017 psykiatri varoittaa kasvavasta ilmiöstä. Suomessa elää jo tuhansia nuoria, jotka eivät poistu huoneestaan, koska netti ja pelit riittävät elämän sisällöksi. Nuori voi uhata tappaa itsensä, jos pelilaitteet takavarikoidaan. 23.11.2017 tilaajille ruutuaika on vanhentunut käsite, sanovat asiantuntijat. Toimittaja antoi lastensa pelata viikon vapaasti. Tässä tulokset. 22.11.2017 tutkijat lähettivät viestin maankaltaiselle planeetalle vain 12 valovuoden päähän, kuin huutaisi metsään tietämättä, onko siellä petoja. 22.11.2017 vetovoima väljähtyi. Trumpin nimi otetaan alas loistohotellista New Yorkissa. 23.11.2017 nyt.fi nykyisen internetin tärkeimpiin kuuluva periaate ollaan tuhoamassa Yhdysvalloissa. Miltä kuulostaisi maksaa Netflixistä nelinkertaista hintaa? 22.11.2017 jo yksi lasi olutta päivässä lisää syöpäriskiä, varoittaa dosentti. Jos korkin pistää tänään kiinni, alkoholin aiheuttaman syövän riski alkaa pienentyä 5-10 vuodessa. 22.11.2017 veljeni meni kiusaajan kotiin ja hakkasi tämän perusteellisesti. Koulukiusatut kertovat Ohsolle keinoista, joilla kiusaaminen lopulta päättyi. Yllättävän moniin tarinoihin kuului väkivalta. 22.11.2017 tilaajille aikuinen mies oli sukupuoliyhteydessä 10-vuotiaan kanssa. Oikeus vapautti raiskaussyytteestä. Rikosoikeuden professorit kummastelevat tilannetta. 22.11.2017 näytä lisää. Kyykky on ihmisen luonnollinen lepoasento, mutta olemme unohtaneet, miten se tehdään. Näin kyykkääminen parantaa kehosi hyvinvointia. 21.11.2017 tilaajille Suvi Haimi kypsyi muovijätteen määrään kylpyhuoneessaan. Syntyi uraa uurtava keksintö, joka kiinnostaa jo kansainvälisiä kosmetiikkabrändejä. 18.11.2017 tuhat vuotta sitten valtava viikinkiarmeija vyöryi Suomeen ja sai selkäänsä hämäläisiltä. Näin kertoo Taru, mutta mitä oikeasti tapahtui? 16.11.2017 tilaajille HUSin toimitusjohtaja HSN mielipidepalstalla. En ole koskaan nähnyt Suomen terveyspolitiikkaa niin sekaisin kuin nyt. 18.11.2017 mies vei saphirakoiransa hoitoon Lohjalle, kun hän meni myöhemmin katsomaan koiraa. Löytyi vain tyhjä talo, josta oli lämpöpatteritkin viety. 17.11.2017 espoolaiset Vaahtorannat rohkaistuivat rakentamaan kotiinsa valtavan näköalaikkunan. Sitten huippupoliitikko puuttui peliin ja ikkunan alle saatetaan raivata luontopolku. 21.11.2017 ruutuaika on vanhentunut käsite, sanovat asiantuntijat. Toimittaja antoi lastensa pelata viikon vapaasti. Tässä tulokset. 22.11.2017 kolumni Moni nainen muuttuu ikääntyessään tai lihoessaan toisille näkymättömäksi. Sen huomaa, kun kävelee rautatieasemalla väistämättä ketään. 21.11.2017 hygieniasta löytyy huomautettavaa sadoissa ruokapaikoissa pääkaupunkiseudulla. Katso hakukoneella, miten on kotikulmiesi ravintoloiden laita. 21.11.2017 Vantaan lastensuojelun työntekijät, oikeasti täällä on kaos, vaikka muuta väitetään. Tässä puhutaan nyt 6-vuotiaista yrittämässä lyödä puukolla ikäistään. 21.11.2017 näytä lisää.